Terve, tässä Mikko Leppilampi. Katsot Staraa. Stara Jetset-bileissä mennään edelleen. Meillä on tällä hetkellä BB Niko haastattelussa. Moro Niko, Moi, mitä kuuluu? moi. Joo, mahtavaa. Joo, tultiin Tampereelle pitkästä aikaa. Nostalgiaa. Viimeksi mä olin Tampereella, mä aloin seurustelemaan. Saa katsoa, meneekö mä tänä iltana naimisiin. Onko äijä messissä? Ei oo messissä. Jäi kotiin odottaa. Jäi odottamaan koirankaa kiltisti sinne. Mitäs Londonille, koiralle? Mitäs Londonille? Siinähän se on ensi kuussa vietetään 1-vuotissynttäreitä ja 2 kuukauden päästä sitten aletaan tekemään vähän pentuetta. Ja pentujen nimet on jo päätetty. Oho, No. montaks niitä tulee? No toivotaan, että 4 tulisi. Se kerrottaisi äsken netissä, että Herra X on jossain vaiheessa tulossa julkisuuteen, niin onko aikataulusta vielä sovittu mitään? Aikataulusta sovittu. No kyllä joo, tulee varmaan. Tai siis joo, tulee julkisuuteen. Et se on meidän kannalta helpompaa, että me voidaan liikkua vapaammin yhdessä. Ei tarvi jännittää mitään juttuja, niin on tulossa julkisuuteen. Millä tavalla? Siis miten tää niinku tapahtuu? Onko teillä joku lehdistötiedote lähteä? Hei, lehdistötilaisuus, ihan mahtavaa. Ei, ehkä PP Niko ei pidä lehdistötiedotteita. En mä tiedä, ehkä me joku yllättää meidät salalomalta, kun me ollaan ulkomailla yhdessä. No ei kai. En mä tiedä, jotenkin kyllä mulla on kiinnityksiä, että tulee julkisuuteen. Mites käytännössä, kun nyt yritätte tätä vielä pitää niinku salaisuutena tätä henkilöllisyyttä, niin voitte sitten ollenkaan liikkua kimpassa, koska heti on kännykkäkamerat joka puolella? No voidaan me liikkua silleen, että mä oon tehnyt juorulehtien kanssa, ne tietää, että niitä kuvia ei julkaista ja tällaista. Että on se kuitenkin, että ihan missä vaiheessa liikut, niin jengi aina kuvaa sua ja tällaista. Ja kyllähän netissä spekuloidaan joka keskustelupalstalla, että ketä se on ja tällaista. Että on se tosi hankalaa. Sulla on muutenkin aika värikästä toi sun liikkuminen ympäri Suomea ja Helsingissä. Aina sattuu ja tapahtuu, kun Niko on maisemissa. Ai joo, mutta mä luulen, että se on annettu vähän siitäkin väärä kuva tai silleen, että aina, että PP Niko kannettiin ulos sieltä ja sieltä, niin mä en oikeesti oo mikään, en mä riehu aina. Että mä luulen, että ihmisillä on ennakkoluulot. Ja ennakkoluulot sitten, että ihan minne pariin vaan mä menen, niin jengi seuraa mua, että no nyt se pian kilahtaa ja tällaista, että ei se aina mene niin. Tapahtuuko se provosoimista, että vähän tönittää ja katsotaan, että kilahtaako? Joo, tapahtuu. Niin se tapahtuu ihan baarihenkilökunnan puolestakin. Et muun muassa eilen me oltiin vaahtopileissä. Vaahtopileissä, missä mä sit nuolin mun kaverin nänniin, niin sit siinä on heti baarihenkilökunta ottaa valokuvia tällaista, että ne rahastaa sillä, että mä käyn niiden bileissä. Että on se sillä, että media on antanut ja mä oon itse antanut itsestäni ihan väärän kuvan. Että en mä ehkä ihan oikeesti oo semmonen, mitä musta aina uutisoidaan. Ja voiko tää olla vähän niin kuin tällainen Paris Hilton-mainen, että niin kun ihan tieten tahtoen esittää ulos eri ihmistä kuin mitä oikeesti on? En mä usko, koska kun mä lähden baariin, niin mä en haluaisi esittää mitään, koska baarissa mä oon yksityishenkilönä, mä en tee silloin töitä. Mulla on erikseen baarikeikkoja, missä mä esiinnyn BB Nikona, mutta kun mä lähden baariin, niin mä lähden mun friendien kanssa dokaamaan ja siellä niin haluan olla rauhassa ja tälleen. Mä luulen, että mä provosoidun siitä, että missä ei saa olla rauhassa. Että mulla pitää olla joku yksityisyys. Joku yksityisyys pitää joka ihmisellä olla. Kun sä elät oikeesti BB Nikona 24 tuntia vuorokaudessa, se on ihan vitu hirveetä. Se on hirveetä. Et joku semmonen paikka pitää olla, missä saat olla omana ittenä ja silleen ilman mitään stressiä. Nyt se ei ole enää koti. Mä sanoin aikoinaan BB:stä, kun mä olin, että mun kotiin ei koskaan pääse kamerat, niin siellähän kuule oli nettitelevisio pyöriä, että joku yksityisyys pitäisi olla. Siellä kotona sattuu ja tapahtuu kans niin kuin aina jotain strippaushommaa ja räsypokkaa ja muuta. Että ilmeisesti pidät tällaista niin kuin, kuitenkin tällaista niin kuin juhlimisesta. Joo, pidämme juhlimisesta silleen, että nyt siitä on melkein vuosi, kun PP alkoi ja tälleen, että aluksi totta kai se oli hirveetä, koska se kirjoitettiin. Nyt mua naurattaa, että miten jengi jaksaa kiinnostaa vieläkin se, että joka vitun viikonloppu mä oon baarissa ja aina siitä uutisoidaan, niin nyt mä otan tosi huvittuneena ja sen jengi provosoi mua, mutta mä provosoin myös, että mä teen tarkoituksella nyt aiheutan häslinkin, että se on ihan semmonen vuorovaikutteinen juttu. Tällä hetkellä ehkä Suomen, niin kun katsotaan ihan klikkemääriä esimerkiksi viihdeuutisissa ja muuta, niin BB Niko ja Johanna Tukiainen on niin 2 suurinta. Mikä sun suhde on Tukiaiseen? Mä oon aina Tuksua haukkunut ihan hirveästi, mutta mun on pakko sanoa nyt Stara.fi lukijoille, että oikeesti Johanna on ihana ihminen. Se on oikeesti
vilpittömästi mä luulen, että tässä on ihan sama juttu käynyt kuin mulle, että media antaa tietyn kuvan ihmisestä. Että jos jengi näkee mut niin kasvokkain, niin ne ei ajattele mua, että mä oon joku kusipää, kello on noussut kusipäähän. Niin ihan sama juttu on Johannan kanssa. Johanna on oikeasti tosi hyvä tyyppi, mutta mä uskon, että media on sekoittanut sen pään. Et siis se on seonnut median kanssa ja media on seonnut Johannan kanssa. Et ei se niinku... Ei se täysillä käy sekään muija, mutta ketäpä tässä kävis. Niin. Johanna lähtee tänään bileisiin tänne meidän messiin. Mitä sä luulet tänä ilta tuo vielä tullessaan? Mä en tiedä. Toivotaan, että Johanna saapuu paikan päälle, koska Tuksulla on aina välillä tapana ei ole välttämättä saapunut paikalle, mutta en mä tiedä, siis mä mietin niin oikeasti, mulla on itse asiassa ehdotettu Tuksunkaan yhteistä duettoa. Yes. Niin en mä tiedä, ehkä voi olla, että Tuksu tänään nousee tonne lavalle, niin tiedä, vaikka siellä nähdään Känninen PP-Niko sitten. Onko teillä biisi valittuna? Ei ole valittuna vielä. Mutta ehkä mä luin just yksi päivä netistä, että Tuksu lähtee Euroviisuihin, niin se olisi tosi nättiä lähteä Tuksunkaan edustaa Suomea. Niin mahtavaa. Toivottavasti BB Niko nähdään Euroviisulavalla Tuksun kanssa. Se olisi aika spektaakkeli se. Ois joo, tosi mahtavaa. Niin, että mun kaksoisolentohan nyt nähtiin. Tää Rybak, mikä sen nimi on, niin siitä hirveästi, että se oli mun näköinen ja tälleesti. Niin. Ehkä BB Niko ensi vuonna Euroviisuihin Tuksun kanssa, kuka tietää. Peukut pystyy. Kerro tähän loppuun vielä sun kesäsuunnitelmia. Kesäsuunnitelmia. No toivotaan, että se Herra X saa ne omat kasvonsa, niin se tapahtuu ulkomailla. Että varmaan lähdetään ulkomaille kierretään parit festarit ja tehdään vähän töitä ja tällaista, mitä kesälomaa ei ole. Mutta ei ole mitään suurempia. Että aika lailla mennään silleen, että minne tulee kutsuja, niin sinne mennään näyttää omaa naamaa. Että ei ole mitään suurempia suunnitelmia. Toivotaan, että aurinko paistaa vielä joku päivä. Nyt ei paista Tampereella aurinko. Toivon mukaan vielä tänä iltana. Kiitoksia haastattelusta, Niko.